Tällä hetkellä ollaan Revisol Oy:n Nokian toimipisteessä. Tämä on yksi viidestä tällä hetkellä toimivasta käsittelyyksiköstä. Revisol Oy tarjoaa jätehuoltopalveluja joko kokonaispalveluna, jossa hoidetaan noudot ja käsittelyt, taikka sitten ollaan jätteiden vastaanottajana, jolloin asiakkaat tuo itse jätteitä meille käsiteltäväksi. 2020 osana strategian muutosta ilmeni tarve uudistaa Revisol Oy:n toiminnanohjausjärjestelmä, ja siinä selvitystyön ohessa ymmärrettiin myös, että vaakajärjestelmä on päivitettävä. Projektiryhmä kävi läpi markkinoilla olevia vaihtoehtoja ja päätyi sitten tähän Tamtronin toimittavaan järjestelmään. Tamtron tarjosi SaaS-mallista palvelua, jossa pilvipalvelussa toimii punnitukset ja muuta. Ja se on hyvä asia, koska se mahdollistaa selkeämmin meille etäpunnitukset. Eli käytännössä tarkoittaa sitä, että Nokialta voidaan punnita esimerkiksi Ilmajoelle tulevia kuormia. Se on meille positiivinen asia. Kun kuljettaja punnitsee kuormia itse, se totta kai vapauttaa meidän henkilöresursseja muuhun työhön ja sitä kautta saamme siitä säästöjä. Mutta ehkä se kaikista merkittävin asia kuitenkin on se, että asiakkaat kun tuovat kuormia, niin heillä ei ole semmoista aikaikkunaa enää pakottavaa tarvetta ehtiä kello 16 tuomaan kuormaa tänne, portit menee kiinni, vaan he voi tulla sen oman aikataulunsa mukaan. Kun puhutaan punnitsemisesta ja punnitukseen liittyvistä prosesseista, nämä on Tamtronin selkeitä ydinosaamista ja he pystyvät niitä tietoja ja ymmärrystä, kokemusta hyödyntämään, mitä heillä on kertynyt näissä asiakasprojekteissa. Saamme parempia tuotteita käyttöön.